jotenkin hiukan nyt. Se kamera näyttää aina vinossa. Kai mä olen suorassa, vaikka tää kamera näyttää vähän vinossa. Häiritsevää. Ihan helvetin häiritsevää. Miks tää paremmin näin? Nyt se näyttää jotenkin, että se on suoremmassa. Oiskohan se suoremmassa? Vittu. No niin, nyt näyttää paremmalta. Jokseenkin paremmalta. Ei muuta kuin hyvää päivää. Aamupäivää, päivää, päivää. Taisi Möyker live, Möyker puhuu live. Live, niin kello on pitkästä aikaa live-lähetystä. Ja sitten onkin Tovi, kun on ottanut live-lähetystä. Olisiko ollut viimeksi Keravalla? Lähinnä niin kuin ajattelin tässä näin niin kuin ylipäänsä jotain kiinnostaa varmaan, mitä meikäläiselle kuuluu ja miten niin kuin nykyään menee ja tälleen näin. Ja jotkut varmaan miettii, että mikä on Tiki Top Guns. Sitä sopii miettiä. Siitä kyllä kuuluu ja tullaan puhumaan paljon vielä somen puolella. Olen muun muassa omaa kanavaani on ruvennut nyt, niin kuin mulla on pläänejä panostaa siihen enemmän. Ei ole mitään varsinaisia nyt, kun jotkut miettii, että onko kisasuunnitelmia ja tälleen näin, kun tulee kaikkea poussivideoa sun muuta. Niin kilpakipinä on kova. Sitä mä en niin kuin kiellä millään tavalla. Et kyllä mua niinku kiinnostaa se kilpaileminen ihan suunnattoman paljon. Siksi mä niitä poseerauksia harjoittelen ja tälleen, että ne on koko ajan pysy takaraivossa. Jos tulisikin sellainen tilanne, että mä haluaisin lähteä lavalle, niin se on niinku kaikki niinku olisi silleen hallinnassa. Että sitä ei, niinku, mä en ole jättänyt sitä mihinkään, sitä posettelujen harjoittelua. Mitään erikoisia uusia liikkeitä mä en ole ruvennut niinku tekemään, mitä mä oon miettinyt, että niitäkin voisi harjoitella. Ja olen muun muassa asiasta kymmenenteen, niin Carnivoresta puhunut, sanonut joitain asioita väärin. Olen saattanut puhua kilpirauhasjutuista ja joitain asioita esittää ne asiat väärin. Pahoittelut siitä. Siitä, että ei kuulu mun tapoihin niin kuin silleen niin, että kun mua on korjailtu nyt tuolla, kun mä oon selittänyt jotain juttuja tuolla niissä Möyker puhuu videoissa, niin niitä on korjailtu vähän väliin. Mut joo. Kyllä. Ei siitä Carnivoresta ja muista sen enempää enää. Mut kilpakipinä joo, se on kova. Se mieli vaihtelee laidasta laitaan. Milloin haluaa kilpailla, milloin ei halua kilpailla. Ja PT-asiakaskyselyt on ruvennut tulee ihan jumalattoman paljon. Ja mun täytyy nyt niinku, tässä niinku lähetyksessä se jo valmiiksi sanoa teille ihmisille, jotka niitä tilauksia teette, niin tälle vuodelle mä oon tämän vuoden aikana tuun olemaan mahdollisesti aika kiireinen, niin kuin totta kai muksu vielä oman aikansa, ja sitten mulla on toi YouTube-projekti on aika suuri homma, mitä on lähdetty nyt rakentaa, että se vie tosi paljon aikaansa, niin mä en rupea ottamaan salivalmennuksia, että hyvä kun itse kerkee sen pari kertaa viikossa, maks 3 kertaa viikossa käydä tekemään salireenit, salijumpat. Ja sitten mitä mä oon nyt käynyt skidinkaan, mitä mä oon ruvennut tekemään, mut muun muassa tulee uusi sarja, kunhan saan sen videon editettyä ja tulen tekemään niitä lisää, niin semmonen kun Möyker vaunuttelee, niin mä käyn ulkoreeniradalla reenailemassa ja löysin äärettömän hyvän ulkoilureeniradan Helsingin Pirkkola huudelta.
ja Helsinki Gym reenirata, että siellä saa painot penkkipunneruksessa, kyykyssä ja näissä jonnekin ääreisraudat olisi ehkä niin kuin kelkkoineen päivineen, niin joku ehkä 110 kilo. Penkkivastuskin tuntuu siltä, kun puskisi jotain 200 penkistä, se on niin kova se vastus, se on niin erilainen kulma, mikä siinä tulee. Et, siellä on käynyt ja sitten on himastreenejä vetänyt niinä päivinä, kun ei ole päässyt jumpalle. Että tosi aktiivisesti on kyllä pyrkinyt reenaamaan ja pitää niin kuin oikeasti kunnosta hyvää huolta. Ja nyt niin kuin pyrkinyt siihen niin, että taas lähti vähän lapasesta tuon karnivoren jälkeen, meillä on syöminen, että tuli tankkailtua kaiken maailman sokerin paskaa sun muuta. Ja nyt niin kuin pyrkinyt siihen, että vetäisi paljon niin kuin puhtaammin. Puhtaammin taas muuten safkaa, vaikka hiilareet onkin messissä, mutta niitäkin on hyvin vähän, että ei mitään äärettömiä määriä. Vähän hiilarisella ruokavaliolla, mutta kumminkin ei kalorit missään ääri miinus päässä. Niin salivalmennuksia tosissaan on sitä sanomassa, että en tule niitä ottamaan tämän vuoden puolella ainakaan niin kuin vastaan. Hyvä, kun on niin kuin duunit sun muut ja sitten on kumminkin nettivalmennettavia aika paljon. Ja niistäkin on omanlainen kirjansa pidettävää, että niin kuin emme pääkuppa ihan sekaisin. Sitten on nämä YouTube-hommat sun muut, muksu, perhe, naiseni ja tälleen näin, niin et saa pidettyä sun koko paketin kasassa, koska mä huomasin tuossa yhdessä vaiheessa, että kun mulla auto tulee valmennettavia, mulla duunia, sit mulla oli vielä kaiken lisäksi siinä niinku muksu jonkun verran alkuun se valvotti, niin ei niinku energiat niinku riittänyt juuri mihinkään. Niin, ja sitten siitä sanoi tosi moni mulle, että sä oikeasti, jos sä niin kuin teet noin paljon kerralla asioita, niin sä oikeasti loppuun poltat itses kohta. Ja sitten se piti alkaa niin kuin oikeasti ajattelemaan niin kuin järjellä ja priorisoimaan niitä asioita. Niin. Olisi tullut kisavalmennukseen mulle ensimmäistä asiakasta suoraan ihan pitkä valmennus silleen, että olisi ollut ihan valmennuskertoja, että olisi käynyt salitreenejä ja vetämässä sun muuta, niin jouduin peruuttamaan. Ja tuommoinen kisavalmennus olisi ollut ensimmäisiä mun kisavalmennettavia. Mulla oli, mun valmennuksen alla oli Nikita, ja siinä voi sanoa, että siinä on jätkä, mikä on nyrkkeilijä, niin kyllä me jotain on tehnyt oikein, koska se veti aikamoiset tyrmäykset ja nyt pääsee todella huipulle tuolla nyrkkeilyssä, että hehkutti sanoi, että voimaa tuli ihan perkeleesti, kun me reenattiin sen voimaa, se haki sitä tosi paljon ja iskulyöntivoima parani ihan hemmetisti. Kävi säkä, että oli semmoisessa ottelussa, että siellä oli ollut katsomassa sivusta noita, en tiedä sanotaanko kykyjä etsijäksi vai miksi sitä sanotaan, ja oli sitten käynyt jututtaa. Ja mä nyt, mitä mä käsitysten mukaan ilmeisesti käsittänyt, niin Nikita pääsee nyrkkeilemään ihan MM-miin, niin kuin MM-matsiin, maailmanmestaruus. Juttuihin vai SM:iin vai mihin se nyt pääsi, mutta käsitysten mukaan MM. Niin on ainakin jotain oikein tehnyt. Kisavalmennuksessa olisi tullut tosissaan ensimmäinen. Sanoinkin, että en ole ikinä valmentanut. Ja sitten siinä on kumminkin kisavalmennuksessa on se oikeasti se omistautuminen. Niin kuin, että mulla on se, niin kuin, että jos mä lähtisin jotain kisavalmentaa ja tälleen näin, niin mä en sit siihen kylkipojaksi hirveästi ottaisi ketään niinku muita mitään tämmöisiä salivalmennettavia. Ehkä jotain satunnaisia juttuja saattaisin ottaa, mutta
se, että kyllä mä sit ottaisin, että jos mun kisavalmentaan lähtisin, niin se olisi niin kuin, mikä mulle olisi ehkä semmoinen ihanteellinen, niin olisi niin kuin kehonrakennukseen mies ja sitten just johonkin body tai bikini nainen. Niin siinä saisi niin kuin niitä kumpaakin niin kuin näkisi sitä näkökulmaa ja tälleen. Että ehkä just kaksi, mitä lähtisi valmentaa kerralla. Koska silloin siihen pystyisi keskittyä ja sitten siinä ei menisi sekaisin, kun sä tiedät, että sulla on nainen ja sitten sulla on mies. Niin kun se, että sulla olisi vaikka kaksi naista tai kaksi miestä, niin siinä pitää olla tarkkana silleen. Niin. Kyllä. Mutta muuten on niinku fiilikset on ihan kohillaan. Ja. Kyllä. Kyllä. Rupeen nostuttaa yhtä mun en nimellisesti sano, koska mulla on ollut aina se, että kun mä oon sanonut nimi ja maininnut niistä, niin sitten on ollut aina, että on saattanut välillä jäädä lupauksiksi. Mutta yleensä jos mä oon jotain luvannut ja se ei ole toteutunut heti, niin se on ajan kanssa tullut toteutua. Mutta sen sanon, että nyt tulee mun yksistä YouTube-sarjoista, mistä jengi on digannut aika hemmetisti. En puhu nyt mistään full body training jutuista, vaan puhun ihan haastatteluohjelmasta, niin nyt on tulossa kyllä niin kuin hyvää haastateltavaa. Olen ottanut niin kuin ihan yhteyttä ihmiseen ja ihminen on suostunut ja nyt mä vaan koitan järkkää mestaa, missä mä sen järjestän. Ja sitten mulla on just toinenkin, kenet mä aion ottaa tähän kyseiseen ohjelmaani tolleen noin. Kyllä on niinku hyvä fiilis. Eilen tuli Netflixiin vain toisessa päivänä äärettömän hyvä. Puhutaan nyt niinku muista jutuista kuin aina vaan kuulumisista. Teidän on aina kiva puhua leffoista, sun muista peleistä ja jne. Niin mä katsoin eilen, mä sattu tuolle Netflixi tässä. Hommasin tuossa muuten itse asiassa, voin tuossa videon lopuksi pyöräyttää, niin tuli hommattua tuossa 70-tuumainen telkkari, että 4K-töllö, että näkeekin jotain TV-ruudusta. Mikäs tämän leffan nimi oli, minkä katsoin eilen. Katsotaas tuolta. Donna. Virgilis. Pitää alkaa vähentää tuota kiroiluukin. Tai näköjään YouTube rajoittaa niinku jokaisesta saakeli mun videosta tulee jotain kitinää, jossa saattaa olla kiroilu, sun muuta. Mut mä en sit ymmärrä sitä, että sit kaikki muut voi kyllä kiroilla, mut ai jumakautta, kun myö kerran päästään suustaan jonkun pahasen sanasen, niin se on maailman kirjat sekaisin. En voi vaan käsittää. El Camino. Siinä oli hyvä leffa. Breaking Bad odottanut niin pitkään jatkoa, Jesse Pinkmanin tarina jatkuu ja oli kyllä odotettu. Hemmetin hyvä, dikkasin ihan sikana. Harmi kun ei jatkettu sarjaa ihan niin kuin suoraan ja tälleen näin. Että. Joo, katsoin eilen elokuvan Dolomite is my name. Eddie Murphyn leffa oli upeata, että Eddie Murphy teki jälleen comebackin, koska Edistä ei kuulunut vähän aikaa. Komikot kaaroja kahvia, Eddie Murphy oli Jerry Seinfeldin haastattelussa ja Jerryhän kyseli siinä Ediltä, että koska Eddie lähtisi, että olisi siistiä, jos Eddie tekisi comebackin niin kuin stand-upissa. Mutta Eddie sanoi, että se on niin kuin oma hommansa, että siihen kun lähtee, että kyllä hänellä on ollut kipinä siihen, että tekisi mieli nousta takaisin lavalle. Mä odotan kyllä suuresti sitä oikeasti, että Eddie tekisi comebackin stand-up-lavoille, koska kyllä mä sanon, että Eddie Murphyn Delirious on ihan täydellinen stand-uppi. Ja plus siihen se jatko-osa, en muista nyt jatko-osan nimeä, mutta
on kyllä niinku tänään katoin sivusilmällä, että pyöri tuossa taustalla ja tein muita juttuja niinku ja tälleen, niin prinssille morsian. Mutta ei ollut niin hyvä, kun on silloin teinipoikana kattonut sen. Kyllä. Nyt Sinika täältä laptopilta. Mä kattelin, että oli vissiin tullut kommenttiinkin jollain tuohon meikäläisen streamiin. Täältä löytyy. Mihin kommentit hävis? Tätä kommentteja ainakin äsken näki. Hän on sen tuolla. Chick rat lulu graba moro. Mitä sulla on kierroksessa nyt? Kierroksessa on nyt tällä hetkellä 800 grammaa jauhelihaa ja sitten vihanneksia, kesäkurpitsaa, paprikaa, kananmunia ja mitäs muuta, kalkkunaa. Sitten mä oon vetänyt semmoista niin sanottua banjarnan semmoista juustotsydeemiä ja pähkinöitä, saksan pähkinäöljyä ja pellava siemenöljyä ja sellaista mulla kierroksessa. Että kyllä, et silleen. Kyllä. Mut joo. On niin outoa vetää näitä live-streameja, kun ei niinku oikeasti juttuun meinaa niinku luistaa. Ja olisi niinku siistiä, kun jengi heittäisi kyssäreitä. Pitäisi keksiä jotain spessua. Mä tosissaan lupasin teille myös sitä, että kun 2K meni rikki, niin mä tulen tekemään jotain spesiaalia. Se spesiaalijakso täytyy kyllä toteuttaa. Ja sit mun tulee pari juttua, mistä mä kysyn teidän mielipidettä, että kiinnostaako ja tälleen näin, kunhan mä saan tästä aikaiseksi. Kyselen vähän tuossa noin, kun on kontakteja, niin. Jos mä saisin pari jutskaa järjestettyä, niin kysyn teiltä, että onko teillä mielenkiintoa. Mulla on aika paljon jäänyt videoita tekemättä. Mä oon luvannut teille milloin mitäkin elokuvavisailua sun muuta. Ja kyllä niin kuin voi sanoa, että ei ole ihanaa joka kerta, että niin kuin kaikki on ok, kaikki menee hyvin tällä hetkellä, mutta sen sanon, että on ollut välillä tosi niin kuin väsynyt, että ei niin kuin ole jaksanut mitään live-striimejä tehdä tai ei ole jaksanut ylipäänsä hirveästi videoita kuvailla, niin sitten just jotkut elokuvahaasteetkin on jäänyt, että kyllä mä niin kuin kyllä mä pidän niin kuin lupauksen, jos mä jotain luvannut, että kyllä mä tuun tekee ja toteuttaa kaikki. Aikanaan puhuin sitä, että ihmismielikin pitäisi jatkuu. Varmasti teen sitäkin jossain vaiheessa, kunnes niin kuin oikeasti niin kuin aika antaa silleen periksi, että pystyn niin kuin väsäämään ja mitäköhän muuta niin kuin sit Feel Like the Möykyt sun muut, niin sieltä on tulossa vielä yksi Feel Like the Möykyn jakso, mikä on erityksessä. Full body on aika monta. Mulla on yksi pessujakso ja sitten mut tulee vielä se Möykerä vaunuttelee. Mitäköhän mun piti muut sanoa? Pääkoko on paljon tyhjää niin kuin aina. Blogia mä oon miettinyt kans tossa. Mulla blogia mä oon tehnyt uuden tekstin, mitä mä en ole vielä julkaissut. Vähän pitää fiksailla sitä. Mä oon miettinyt myös sitä, että mä hommaisin domainin ja tekisin ihan
kokonaan uuden blogi tai oman kotisivun, missä olisi blogi. Sitten siellä olisi noin kaikki mun PT-palvelut, sinne tulisi mun videoita ja tälleen näin. Mä harvittaa, kun mun broidi lopetti noin kaikki YouTube-hommat, siitä oli tosi suuri apu. Broidin kanssa oli kyllä makea tehdä Hepo-TV-täkin silloin aikanaan ja tälleen. Broidi ei ole mitenkään, vaikka mä oon niin kuin luvannut rahaa silleen ja ehdottanut, että se lähtisi jeesaan mua, niin ei se ole mitenkään niin kuin ollut hirveän kiinnostumassa. Että sen jälkeen, kun se irtautui tuosta sosiaalisesta mediasta niin, ja muutenkin tuosta YouTubettamista, niin sitä ylipäänsä kiinnosta se editointi sun muu. Ja sitten kaikki Sony Vegasit ja sun muut, niin ne on niin paljon muuttunut. Ja kun niitä ei oikein saa enää ladattua torrenttinakaan mistään, silleen niin ei oikein niin kuin kiinnosta, että kyllä niin kuin, kyllä mä oon miettinyt tota, että justi, että sama niin kuin edestänyt broidi tulee paljon mieleen, koska se oli ihan äärettöinen ekspertti dialogoneitten kanssa. Ja se on, sen kanssa keskusteltiin just viime hetkellä ennen kuin hän niin kuin poistui täältä keskuudestamme, niin se lupasi auttaa mua tuossa YouTube-hommassa, mutta nettisivuja ja tollasten kanssa, niin mut sit se jäi. Mut täytyy teille kaikille murheiksenne ja suruiksenne ehkä sanoa se, että voi olla, että mä joudun keskeyttämään tän. Sen mä sanon, että mun pitää lähteä duunijuttuja sun muita hoitaa, niin mun pitää keskeyttää tää viimeistään noin 10 minuutin sisään, mutta voi olla, että ehkä joudun keskeyttää tässä aikaisemminkin, koska minulla on tässä tämmönen pikku nyytti on tuolla eteisessä vaunuissa, niin hän on ollut nyt pitkillä unillani, niin oli ulkoilemassa tossa, niin jos hän herää, niin tämmönen breaking dance sille, että joudun breikkaamaan tämän lähetyksen. Mitä sieltä tuli joltain? Mä katsoin jo kyssäri. Olis mä nyt oikein katoin. Joku pitki kyssäri. Jari Laurila, miten paino tai voimatasot on mennyt karnivoren lopettamisen jälkeen? No, yksi mikä mä oon mietityttää suuresti, mistä mä en ole puhunut missään sosiaalisessa mediassa hirveästi, jossain välissä mainitsin siitä ja tälleen näin. En ole jaksanut käydä tutkituttaa, jotenkin niin kuin tietyllä tavalla mietityttää ja jotenkin ehkä vähän ressaa, mutta en ole niin kuin, yritän vaan poissuuden ajatusta, mutta siis, että mikä helvetti mun kyynärpäässä on, koska ruokavalio ei muuttanut sitä särkyä yhtään mihinkään, vaikka kaikki nivelkivut olisi pitänyt häviä periaatteessa ketogeenisen ruokavaliolla ja sekä karnivorella ei hävinnyt, vaan voimistui tosi voimakkaaksi. Ja Mian äiti, joka on hieroja, se hiero mun kyynärvarren aluetta, se helpotti jonkun verran. Jotkut kaverit on sanonut, että mun saattaa olla kyynärvarsi alue, niin kuin, että mun on tosi paha niin kuin tommonen lihas jännite siellä, että se pitäisi saada avattua. Mutta sitten mä oon myös miettinyt, että onko mun mennyt joku lihas rikki tai joku sieltä. Mutta se on, olkapäähän mulle kuvautettiin, olkapää oli ainakin ok. Että täytyy varmaan käydä toi kyynärpääkin kuvauttaa, mutta mä en usko, että siellä mitään kyynärpäästä mitään niinku luujuttu on rikki, vaan mä enemmänkin epäilen. Mulla on aikanaan vaivannut toi kyynärpää joskus parikymppisenä kovista treeneistä. Mutta ei ole kyllä ikinä ollut näin kipeä, että mulla on ihan niinku vauvaa syöttäessä, kun mä pidän tuttipulloa, niin tää tulee tää kyynärvarren niinku forkun alue niin kipeäksi, että siis tuntuu ihan siltä, kun joku niinku painaisi jollain hemmetin terävällä tonne niinku hermoa ja luun niinku väliin. Ja tolleen noin, että se on niinku se kipu on ton karnivoren, että karnivorella se pikkasen helpotti. Nyt se kipu on vielä entisestään niin kuin voimistunut ja joka reenillä, että kyllä mä pystyn reenaamaan paremmin tuolla kädellä nyt kuin karnivoralla, että karnivoralla toi käsi tuli ihan jumalattoman kipeäksi, mulla meni se käsi ihan sellaiseksi, että
mä joudun melkein pitää koko ajan kättä näin, että mä en saanut taivutettua sitä kunnolla, kun se taivuttaminen sattuu niin paljon. Ja on ollut niin kuin välillä kovia nivelsärkyjä, mutta toikin kaikki voi johtua siitä, että en mä niin kuin, niin kuin todellakaan halua ajatella, että siellä on joku paskana tai siellä on jotain muut paskaa tai tällaista, vaan enemmänkin ajatella sitä, että siellä on vaan joku rasittuma ehkä. Ja mä veikkaan, että se rasittuma on tullut lähinnä siinä, että kun, totta kai kun on reenannut kovaa, mutta sitten mä oon myös miettinyt, että toikin voi niin kuin vaikuttaa siihen, että kun karnivorella elimistössä poistuu kaikkea skeidaa, ja sitten kun alkaa vetää hiilareita, niin sitten kun se kroppa taas tottuu niihin, niin siinä on se, että se kroppa hakee sitä totuttelemista, ja sitten se on sen takia aiheuttanut tuommoista niinku särkyä, että mä vähän epäilen, että siinä on joku tollanen. Mutta paino on joo, paino on noussut karnivoren lopettamisen jälkeen. Mulla oli karnivorella, olisiko mulla ollut viimeiset painolukemat jotain lähelle 109, mulla alkoi pikkuhiljaa nousee se paino. Ja välillä se laski. Silloin mä olin ketogeenisellä ruokavaliolla alkuunsa mukautetulla, eli vähän niin ketogeenisen ja vähän hiilarisen puolella. Ja sitten niin sit mä siirryin ketogeeniseen, niin mulla oli parhaimmillaan joku 103 oli mun paino. Ja nyt mulla on paino pyörii siellä 112 aamupaino. Että on painoa tullut lisää. Voimatasot karnivorella ei hirveästi hävinnyt mihinkään, että pysyy aika hemmetti hyvänä. Ja sitten joissain liikkeessä nyt on joutunut vähän hakemaan sitä reeniä. Että sen mä oon huomannut, että niinku alaselän niinku paineisuus on niinku lisääntynyt jonkun verran, kun hiilareet vetää, mitä ei ollut kyllä silloin, kun karnivorella oli. Että se on niinku positiivista oli karnivorella se, että ei ollut, mutta sitten karnivorella oli taas se, että kun ei ollut sitä paineisuutta ja sitten kun repi isoja rautoja, niin välillä tuntui, niinku, että selkä meinaa katkea. Kun mulla menee, niinku, mun pitäisi käydä hierotuttaa mun selkää aika ajoin, mä tiedostan sen ja mulla on joskus sanottu, että mulla on niinku lantion vääristymä, mitä mun pitäisi hoidattaa vähän väliin, niin mulla menee, mun selkä menee niinku etukenoon silleen, että mulla tulee niinku semmoinen niin sen muotoiseksi menee niin kuin kroppa. Että kroppa pitäisi olla suora, niin mulla menee niin kuin etukenoon silleen, että perse on niin kuin vähän pystyssä ja sitten niin kuin alakroppaa niin kuin eteenpäin. Vaikea selittää, mutta kumminkin jotkut ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Niin se tekee luo sitten hirveän rasitteen tuonne alaselkään. Mutta reenit kulkee äärettömän hyvin, mutta tulee tosissaan se full body spessu, minkä mä lisään, kun mä saan nämä muut videot editettyä. Ja mulla tulee pari muutkin full body spessua ennen kuin mä jatkan sitten full body day neloseen. Niin siinä tuli kokeiltua sitten vähän voimia, että miten taas rauta liikkuu. Ja kyllä niin kuin voi sanoa, että penkkiarvon liikkuu ihan hyvin taas ja maastaveto tippui jonkun verran karnivuorella, sen mä huomasin. Ja nyt se on alkanut taas pyöriä siellä 300 hujakoilla. Ja kyykky nyt ei hirveästi tippunut yhtään mihinkään. Jalat on ollut tosi vahvoilla kyllä. Niin kuin on kyllä tehty kaikennäköistä erilaista treeniä nyt kropalle viime aikoina. Oto tuntutellut myös siihen, että tehdään vähän pienemmillä painoilla, ettei koko ajan hinkuteltaisi niitä isoja rumuja, että kroppa kestää. Sportmaster kirjoittaa, mulla oli kyynärpää sikakipeä pitkään, niin johtui selässä olevista kipupisteistä. Naprapaatti sai kondikseen. Okei. Pitäisi kyllä niinku... kysyä tuolta Mia äidiltä, jos sä viittisit tsiikaa tuon selkään. Niin kuin, triggeri painannullus tekee ja kuppaamista ja mitä kaikkea se nyt osaa tehdä. Että ihan ammattihieroja. Siitä vaan tilailemaan Susanna Ihalainen.
mulla on mun sivustolla jossain mainoskin siellä. Olen mainostanut häntä. Tämä löytyy Facebookista ja omat nettisivutkin pitäisi olla. Mikä Dick Ratlulu Kroda kyseli, että niin, se mä kerroin jo, että mitä mulla menee. 800 kilo jauhelihaa ja semmonen 150, reilu 300 grammaa kalkkunaa päivässä ja sit siihen päälle vähän kurkkuu, kesäkurpitsaa, paprikoita. Välillä menee itse asiassa, mä vedän välillä takojakin jauhelihan joukossa, sen suolattuja takoja. Sitten mä tykkään sellaisista, onko se sirachi vai mitä se on, sellainen vahva majoneesimauste. Mä käytän sitä majoneesia niin kuin ruuassa ja sitten Felixin sokeroimatonta stevia ketchupia ja sitten menee kananmunia, mulla oli kananmunat jonkun aikaa pois, mutta mä ottanut kananmunia takaisin, 5 kananmunaa menee korkeintaan päivässä ja mitäs muuta. Niin vedän marjojakin. Marjoja mä vedän, mun on sen mainita, että marjoja mä vedän semmonen 400 grammaa päivässä. Musta herukkaa, mustikkaa, punaherukkaa, puolukkaa. Joo. Ettäpä niin. Kello alkaa olla sen verran, että meikäläinen joutuu rupea pikkuhiljaa lopettaa tän live-striimin. Swagmaster Pulla Blaze YT, oot paras möykky, anteeks kun en oo vähän aikaa kattonut sun videoja. Ei se mitään. Mun pitää tolle Jigra-ra-lulu Grodalle sen verran sanoa, että mä en ensinnäkään ymmärrä käsitystä offilla, siis silleen offilla, ne jotka on myrkyistä offilla, kun jotkut mukaan, jotka on offilla, niin eihän ne varsinaisesti offilla ole, vaan niillä on jotain. Et periaatteessa pitäisi sanoa silleen niin, että massiis on ihan kirjaimellisesti. Joo, siis aineista ymmärsin kyllä, että kyselit, mutta kun en mä rupea mistä aineista mitään puhelemaan. Ja sen enempää. Se on niinku fakta, mitä mä oon myrkyistä joskus aikanaan mun liveissä puhunut. Ne ei ole tuottanut mitään hyvää tulosta, koska tää Suomen valtio on mitä on. Ja tässä tekisi mieli sanoa vaikka ja mitä, ja mä oon sen avautunut aika monta kertaa. Ja sen mä sanon ihan suoraan, että mikä on ihan fakta, että täältä Suomen maasta mä tuun vielä muuttaa pois. Ja sit se, minne mä ikinä muutankaan, niin sitä mä en teille paljasta. Et kyllä sitten, kun alkaa tulee videoita palmoja alla, niin voitte päätellä, että missäköhän mä voisin olla, mutta sen on päättänyt, että tänne en aio jäädä, koska voin sanoa ihan kirjaimellisesti, että tämä meidän yhteiskunta on aivan perseestä. Niin kuin Suomen maassa on jo sosiaaliavut, sun muut tuet ja kaikki tällaiset on ok, mutta täällä onkin kaikki muut onkin sitten ihan päin vittuun, että sen niin kuin voi sanoa. En mä tiedä, se on vaan mun mielipide. En mä sen enempää rupea avautumaan. Te olette mun liveä joskus kattonut ja mun videoita, niin niissä mä oon aika lailla niin kuin avautunut. Että on täällä niinku... Täällä on niinku kirjaimellisesti, voi sanoa, että on aika paskasti asiat. Se on niinku mun mielestä... Tästä asiasta niin olisi niin mielenkiintoista keskustella monien kilpailijoiden kanssa ja tälleen näin, että mä en voi niin kuin keskustella ulkomaalaisten, niin kuin just jonkun jenkkien, brittien kanssa tällaista. Mä en ymmärrä, mikä jumakauta siinä on,
että niinku Suomessa vaan se on ihan fakta, että kilpaurheilussa suurin osa käyttää. Se on ihan turha niinku silloin, jos sä tähtäät huipulle, niin sanoa, että joo, että mä en käytä mitään. Jokainen käyttää jossain vaiheessa jotain. Se on aivan fakta. Ja se on niin tiedossa tuolla ulkomailla, Briteissä, sun muissa maissa, että sponsseja ei kiinnosta pätkän vertaa, mitä niillä menee niin kuin kehoa, kuin vaan se, että ne tuottaa tulosta. Niin Suomen maassa on se, että jos sulla menee, sponsori tietää tai ketä tahansa tietää, että sulla menee jotain kehoon, niin sä menetät sun sponsorit. Ja sä saat paskaleiman itsestäsi, tai sut leimataan lisäravinteiden mustaksi lampaaksi sun muuksi. Niin toi ei mene mun niin kuin, mulle niin kuin jakeluun. Mä en niin kuin voi käsittää tota. Toi on yksi juttu, mikä on niin kuin Suomen maassa kilpaurheilun puolella, niin on aivan perseestä. Se on turha tulla sanoa niin kuin ihan oikeasti, mitä mä oon Bench Press Life Coachingin kanssa juteltiin tästä asiasta elävissä legendoissa. Et se on turha tulla sanoa, että joku tuommoinen tietty pikajuoksija, kilpajuoksija, joka juoksee jotain 100 metriä ihan hemmetin nopeaseen aikaan, niin se ei käyttäisi yhtään mitään. No on nähty nämä kaikki Mika Myllylänkin jutut ja hiihtohommat ja tällaiset, ja ne on niin kuin myöhemmin paljastunut. Niin no just näitä. En mä jaksa edes lähteä avaamaan tätä juttua tän enempää. Jengi ymmärtää varmasti mun pointin, mitä mä tarkoitan. Ja se on aina hemmetin hienoa, mä oon huomannut sen, että silloin kun mun alkaa oikeasti se juttu luistaa ja mun pitää lopettaa tää livestriimi ja sitä juttua alkaa luistaa kunnolla, niin tänne alkaa tulla katsojia. Ja just nyt on sellainen tilanne, että mun pitää lähteä kaikki noita duunijuttuja sun muita hoitelee, niin mun pitää niinku laittaa tää purkkiin, tää lähetys nyt tässä, että enkä kerkeä teidän kaa tossa, mä voin vetää tossa päräyttää vaikka Möykerö vaunuttelee livestriimin tuossa käyntiin vaikka sillä tavalla, että se on ensimmäinen jakso Möykerö vaunuttelee ja sitten se jakso, mitä mä en ole julkaissut, niin se on vaikka kakkosjakso esimerkiksi. Niin tuommoisissa niin kuin vaunutteluissa esimerkiksi pystyy hyvin striimaamaan, mutta ei oikein muuten niin kuin aikatahdo sitten missään muualla silleen riittää ja tälleen näin. Olisihan se siistiä salillakin vetää striimiä. Sitä voisi sitten striimiä alkaa vetää Twitchiin, mutta se on ainakin aina, että Twitchikin on vähän semmoinen, että välillä tulee striimattua, välillä ei. YouTube on vaan siitä huonoa, että kun sä et voi salilla hirveästi striimailla, koska siitä tulee heti musiikista copyrightedia. Ja sitten se vedetään mutelle se saakeli video, niin se pistää kyllä suunnattomasti niin kuin vituttamaan. Joo. Mutta eipä tässä tämän enempää. Oli oikein mukava jutella teille. Kiitos kun olitte katsomassa. Tähän loppuun pitää sanoa, niin kuin mun mielestä hienosti, niin kuin aikaisemmalla videolla sanoin, kattelin muun muassa tuossa hiljattain vanhoja MacVentureseja, ja niin siinä kun Riku ja Tunna alkoi tekemään YouTubea, niin hyvin Tunna sanoi siinä, että pitää tähän loppuun sanoa, muistakaa tilata. Joo, ei muuta kuin laittakaa meikäläisen kanava tilaukseen alas, tulee tänään myöhemmin, tulee tämän videon alle, tulee linkit noihin meikäläisen somejuttuihin. En tiedä kuinka moni tietää Suomessa Flickrin, se on Jenkeissä enemmänkin suosittu kuvapalveluhomma ja Instagramit, sun muut snapit ja tällainen. Snapattyykään ei ole tullut vähän aikaa. Täytyy sielläkin rupea vähän aktiivisemmin olemaan. Se on ihan kivaa puuhaa sekin. Aktiivisena lähinnä olen omalla fanisivustollani ja omalla Facebook-kanavallani ja sitten Instagramissa ja totta kai täällä YouTubessa. Mutta joo, kyllä vain. Kyllä sitä Twitchiäkin varmaan voisi kokeilla tuossa jossain välissä. Laittakaa ihmeessä oikeasti, te ketkä ette ole tilannut, niin tilatkaa Twitch-kanava. Sekin boostaa mua enemmän niin kuin tekemään sinne videoita ja muun muassa ehkä jossain vaiheessa taas pitkästä aikaa jotain pelimatskuukin. Mulla on pelejä, mä oon hommannut ihan sikana.
mutta en ole vaan jaksanut yksinkertaisesti pelata, niin sekin olisi mahdollista varmasti, mutta vielä enemmän motivoisi se, kun sinne niitä tilaajia tulisi lisää. Ja se, että kun menee omalle kanavalle katsoo, oho, tänne on tullut enemmän, niin nyt ehkä olisikin vähän silleen mielenkiintoa. Koska sen kun tietää, että aina kun näkee sen tilaajamäärän, niin sitten tietää sen, että no siinä ehkä saattaa tulla katsojia, mutta se, että sitten kun vetää livestreamissa joku kuusi hassua jamppaa katsomassa, en tarkoita, että hassuja, siis humorilla heitin, mutta siis niinku, you know, you got the point. Mut ei muuta kuin vakiot, sieleide, alikeide and peace, yeah boy, geez. Kiitos teille, kun olitte katsomassa. Kiitos kommenteista. Kommentoida saa lisää tämän videon alle, vaikka tämä video päättyykin. Ei muuta kuin bye and see ya. Nähdään ensi jaksossa ihan missä tahansa videossa.